No JP, otit viime lauantaina Steve Lopesin kanssa erää. Joo, 3 erää. Mitä, 15 minuuttia. miten meni omasta mielestä? No, ihan jees. Olisi voinut vähän tarkempi olla siinä, että ei olisi tarvinnut ollenkaan painia siinä. Mutta eihän se. Ihan kiva oli lyödä vähän kaveriin. Oliko vahva-alainen Steve? No kyllä oli ihan mutta kyllähän se piiputti sen sitten, että en tiedä oliko aikaerosta vai jumpan puutteesta. Joo, siinä oli jotain kesti tuomiojulistus kauan ja oli eka tasurina ja sitten voitit kuitenkin sitten, niin kuin oli aluksi ilmeisesti arvosteltukin, niin mitä, onko sulla itse, luulitko voittanees vai? No kyllä ainakin toivo sitä, että oli sillä, että ajattelin, että ei tätä nyt ainakaan hävitty. Että kyllä sen verran omasta mielestä oli reippaampia mun lyönnit ja niitä tuli enemmän, mutta en sitten tiedä. Pitää katsella tossa, kun tulee joskus johonkin julkisuuteen niitä videoita sitten, niin miltä se näyttää sitten ihan. Joo, onks nyt seuraavaa ottelua tiedossa jo vai? No ei ole vielä tiedossa. Jotain huuteluita tossa on ollut, että voisi olla matseja vielä, mutta saa nähdä. Okei, kiitoksia äijä ajasta ja Ei mitään. lähdetään syömään. Lähetään ihme. Yes. Vielä voi syödä, kun ei ole mitään sovittui painonvetoja. No niin.